Seuraavaksi tiikeri, eli läpsy, jotkut myös kutsuu pannukakuksi. Kun huippupelaaja tekee tiikerin, ottaa 2 askelta, kiihdyttää kaikki paino rinnalle ja käsi auki eteen. Ja he saa palloa, jotka on aika kaukanakin edessä. Kun me lähdetään opettamaan tätä taitoa nuorille, se saattaa aluksi tuntua pelottavalta, koska lattia on kovaa ja se on tuolla jossakin kaukana. Ja me opetetaan se sillä tavalla, että suurin osa pelaajista, kun on oikeakätisiä, puhun tässäkin oikeakätisistä, me kerrotaan heille, että laitetaan oikea jalka ja oikea käsi maahan. Ja sillä tavalla, että paino on rinnalla ja tässä vasemman käden päällä kevyesti. Eli oikea jalka on maassa, oikea käsi saa pallon ja nämä muut on tukitoimintoja. Askeleen vasemman käden maahan. Oikea jalka jää mun vartalon ulkopuolelle turvallisesti. Ja mä työnnän käden eteen. Ja viimeisenä nostan katseen ylös palloa kohti. Hyvin usein katse on täällä maassa. Katsotaan, lattia on siellä jossakin. Lopulta meidän täytyy päästä tästä tavasta eroon. Eli askel oikealla, jalka vartalon ulkopuolelle, paino rinnalle vasemmalle kädelle ja käsi suoraan eteen. Ja nyt teen täydellä vauhdilla yhden pannarin tuolta vähän kauempaa.